Sofia kehvelöi. Sofia on kehveli. Oletko Sofia ihan kehveli? Noin. Mummo 12 riehu. Ja prinsessa. No hyvä prinsessa. Nyt ei mahdu syliinkään. Oi ei. Oli kehveliä. Hyvä. No mitä kehveli? Ja sano puvuvu. Sano puvuvu. Hyvä. Hyvä. No mitä vielä tehdään? Marsu, mihin meet? Ei Marsu lähde mihinkään. Marsu on täällä nytten. Ollaan telttaretkellä. Nyt voi ottaa rennosti ja surri. Hyvä surri. Hyvä surri. Noin. Olkaa väsyttää vaan. Hyvä prinsessani. Hyvä prinsessani. Hyvä. No hyvä. Joo.